Kuka keksii, minkä virheen olen tässä kohtaa tehnyt? Nämä on nyt kaikki, mitkä tässä näkyy, niin lehtikuusia. Tässä on käynyt semmoinen juttu, että tämä on niin sanotusti rahan haaskausta, tuhlaamista. Joku onneton, eli kuvaaja itenne, istuttanut sitten lehtikuusia tällä ei, että niitä on nyt tuossa vierekkäin ja siinä on kans vierekkäin kalliita taimia istuttanut tällä. En nyt kyllä tiedä mikä aivopieru tässä nyt silloin aikanaan kävi, että niin ne piti nyt noin lähelle toisiansa laittaa. Ja tossakin on sama juttu, eli nyt kun mä tän istuttaisin, ne mä istuttaisin tohon taimeen ja tohon taimeen ja sitten tonne noin. Niin säästyisi rahaa ja taimet riittäisi paljon paremmin. Mutta joo, nämä on niitä semmosia asioita, mitkä sitten jokka asiat vaan oppii kantapään kautta. Ja sitten onhan tänne hyvä, että mä nyt kerron eteenpäin tätä asiaa, niin joku toinen sitten säästyisi tämmöseltä. Siinäkin on nyt kyllä itselle sitten semmonen pieni aivopieru tullut, että niin mikä idea siinä nyt on ollut, että on täytynyt se, kumminkin toi kuusi on ollut tuossa jo aika iso verrattuna tuohon lehtikuuseen, että niin. Mutta kyllä mä tässä tapauksessa, niin mä otan tuon ison kuusen tuosta pois ja mä jätän tuon lehtikuusen tuohon kasvaa. Sitähän tässä haluttaisiin tällä alueella kasvattaa. Ja tämmönen videopätkä tämä. Ripet Films kiittää. Moi!